Hengetär! Oli kerran leski, jolla oli kaksi tytärtä. Vanhempi tuli niin äitiinsä sekä muodon että luonnon puolesta, että joka näki hänet, näki äidinkin. He olivat molemmat niin ikäviä ja ylpeitä, ettei heidän kanssaan voinut elää. Nuorempi, joka oli lempeän, kelpo isänsä todellinen kuva, oli samalla kauneimpia tyttöjä mitä nähdä voi. Koska ihminen luonnostaan rakastaa itsensä kaltaista, oli äiti hullaantunut vanhempaan tyttäreen ja tunsi hirveätä vastenmielisyyttä nuorempaa kohtaan. Tyttö sai syödä keittiössä ja tehdä työtä lakkaamatta. Lapsi paran täytyi muun muassa kaksi kertaa päivässä mennä hakemaan vettä runsaan puolen peninkulman päästä ja kantaa kotiin suuri ruukullinen. Eräänä päivänä, kun hän oli lähteellä, tuli hänen luokseen köyhä vaimo, joka pyysi juotavaa. Saatte kyllä, muori kulta, sanoi tämä kiltti tyttö. Ja hän huuhteli ruukkunsa, ammensi vettä parhaasta paikasta ja tarjosi sitä vanhukselle kannattaen koko ajan ruukkua, jotta hänen olisi helpompi juoda. Kun tuo kunnan eukko oli juonut, sanoi hän tytölle, sinä olet niin kaunis, niin hyvä ja kohtelias, etten voi olla antamatta sinulle erästä lahjaa. Vaimo nimittäin oli hengetär, joka oli ottanut köyhän maalaiseukon muodon nähdäkseen, kuinka pitkälle tytön kohteliaisuus menisi. Annan sinulle sellaisen lahjan, jatkoi hengetär, että joka sanalta, minkä sanot, putoaa suustasi kukkanen tai kallis kivi. Kun tyttö tuli kotiin, torui äiti häntä, kun hän palasi lähteeltä niin myöhään. Anteeksi, äiti kulta, että olen viipynyt niin kauan, sanoi tyttö Parka. Ja kun hän lausui nämä sanat, putosi hänen suustaan kaksi ruusua, kaksi helmeä ja kaksi suulta timanttia. Mitä minä näen, huusi äiti ihmeissään, minä luulen, että hänen suustaan tulee helmiä ja timantteja. Mistä se johtuu, tyttöni? Tämä oli ensimmäinen kerta, kun äiti sanoi hänelle tyttöni. Lapsi Parka kertoi kaikessa viattomuudessaan, mitä hänelle oli tapahtunut, ja samalla putosi hänen suustaan äärettömät määrät timantteja. Tosiaanko, sanoi äiti, minun täytyy lähettää sinne oma tyttöni myös. Katsohan, Fanson, näetkö mitä sisaresi suusta tulee, kun hän puhuu. Etkö hyvin kernaasti omistaisi samaa lahjaa? Sinun ei muuta tarvitse kuin mennä ammentamaan vettä lähteestä ja kun köyhä vaimo pyytää sinulta juotavaa, on sinun tarjottava sitä hänelle hyvin kohteliaasti. Sepä Juuri kauniilta näyttäisi vastasi tuhma tyttö, jos minä menisin kaivolle. Minä tahdon että menet, sanoi äiti ja heti paikalla. Tyttö lähti, mutta toruskeli kaiken matkaa hän otti astiakseen kauneimman hopeamaljan mitä talossa oli. Tuskin hän oli ehtinyt lähteelle, kun metsästä tuli loistavasti puettu nainen, joka pyysi häneltä juotavaa. Se oli sama hengetär, joka oli näyttäytynyt hänen sisarelleen, mutta joka nyt oli ottanut prinsessan muodon ja vaatteet nähdäkseen, kuinka pitkälle tytön epäkohteliaisuus menisi. Sitäkö varten olen tänne tullut, vastasi tuo tuhma, kopea tyttö, että antaisin teidän juoda. Olen kai tuonut hopeamaljankin vartavasten tarjotakseni arvon rouvalle juomista. Minun mielestäni saatte juoda itse, jos haluttaa. Että ole juuri kilteimpiä, sanoi hengetär vihastumatta. Hyvä on, koska olet niin vähän kohtelias, saat sellaisen lahjan, että joka sanalta minkä sanot, putoaa suustasi käärme tai sammakko. Kun äiti huomasi tytön tulevan, huusi hän jo kaukaa, mitä kuuluu, tyttöni. Sitä kuuluu, äitini, matki tuo tuhma tyttö pudottaen suustaan kaksi kyytä ja kaksi sammakkoa. Oi taivas, huudahti äiti. Mitä minä näen? Se on sisaresi syy, ja hän saa sen maksaa. Ja äiti juoksi heti lyömään nuorempaa tyttöä. Lapsi parka pakeni ja juoksi läheiseen metsään. Kuninkaan poika, joka palasi metsästysretkeltä, kohtasi hänet ja nähdessään tuon ihanan tytön kysyi, mitä hän teki täällä niin yksin ja miksi hän itki. Voi hyvä herra, äiti on ajanut minut kotoa pois. Kuninkaan poika näki, että hänen suustaan putosi viisi tai kuusi helmeä ja yhtä monta timanttia, ja hän pyysi tyttöä kertomaan, mistä se johtui. Tyttö kertoi hänelle koko seikkailunsa. Kuninkaan poika rakastui häneen, ja koska hänen mielestään tällainen lahja oli arvokkaampi kuin kaikki, mitä joku toinen voi saada myötäjäisiksi, vei hän tytön isänsä kuninkaan palatsiin ja otti hänet vaimokseen. Sisaresta taas tuli niin sietämätön, että oma äiti ajoi hänet pois kotoa. Onneton tyttö juoksi pitkät matkat löytämättä ketään, joka olisi tahtonut hänet talonsa, ja heitti viimein henkensä jossakin metsän loukossa. Opetus Jos kiltti kohtelias olet aivan, saat joskus kyllä nähdä pienen vaivan. Vaan palkkas saat äsaa kerran, usko pois. Ja ehkä silloin, kun et luulla vois. Ei timantit ja kullat valtaa vailla, ne ihmismieliin teho aika lailla vaan hyväin sanain voima verraton, se paljon painavampi mahti on.